Moi. Moi, tuliko sä vähän terveet? Moi pikkunen. Moi. Moi, onpa se kova puskema. Moi. Niin. Ja täältä toinen, moi. Moikka. Moi, ja sieltäkin tulee. Hei, terve. Onpa sulla kaunis väri vaan. Sieltä tulee taas. Ootko sä 4? Hei. Heippa. Ui. Oi. No voihan nyt. Onko sulla vähän flunssa vai mitä? Onko sulla hengitys noin raskassa? Voi pieni, onko sä mun syykky? No voi apua. Tää haluaako niitä syliä? Voi sua pikkusta. Voi sua pikkusta. Ja tuolla on sitten tommonen niinku uniryhmä. Unikasa. Mistä se löytyy se? Näin. Nyt on hyvä olla.